No niin, eli huomenna pitäisi lähteä 22.30 laivalla Viroa, niin kuin viime videossa pystyi päätellä. Pakosiipi poistui autosta ja nyt me saatiin uusi ahdin. Ja mä just purkasin tätä sen verran, että pääsi toteamaan, että tämä imupuolen siipi on niin kuin vielä täällä paikallaan, eli se ei ole räjähtänyt tonne. Muuten se olisi joutunut kaivamaan täältä, joka ei ole sitten taas kauhean hyvä asia. Sitten olisi reissu peruuntunut. Vaihdetaan ihan helvetin nopea toi ahdin tonne paikalleen. No, otetaan joku hyvä päivitys seuraavassa ongelmatilanteessa. Tää on niin. Niitähän välttämättä tietää se, että se on rikki, jos katsoo vain imupuolta. Se on oikein matin. Ensimmäinen päivitys. Kello ton verran. Laiva lähtee kello 22.30. Lähdetään hakemaan traileria. Pitäis Vitoon vielä kulmat tehdä. Nissanissa rupesi joku vähän keulas paukkumaan. Pitää se kattoo autopakkaa. Onko vaatteet pakattu? Puoliksi Katariinan vaatteet pakattu. Ei kauhean hyvin mene, mutta menkää. Nyt voi kyllä sanoa, että only in Vantaa. Oh my god. Me vihaamme Helsinkiä. Me vihaamme Helsingissä ajamista. Me vihaamme... No ei vihata helsinkiläisiä. Eihän vihata. No niin, nyt voidaan ehkä huokasta helpotuksista. Ehkä. Me ollaan siis näin lähellä jo laivaa. Nyt pitäisi päästä vielä sinne alakannelle, koska tämä yhdistelmä nyt vähän on tämmönen, niin tuossa näin se ehkä turvallisin olisi päässä ajaa suoraan sitä. Mutta näköjään on muitakin, ei olla yksin. Mä ajattelin, että on aika tyhjää varmaan tälleen 22.30 lähellä, mutta jos tää Slovaki saisi niin maksettua matkansa tossa, päästäis varmaan lähteä. Jalle mitään. Okei. Noniin, hyvä. Yes. Noniin, hyvä. Onko sillä selkeä? Noniin. Oh, kurva. Alakansi. Nyt ei tarvii enää stressata. Ei. Ja toivottavasti semmonen paikka, ettei tarvii peruuttaa, koska niin me ei kuvattu sitä, mutta mä en tiedä, menikö meidän pakki rikki tossa aikaisemmin. Niin, et Vito kulkee nyt enää vaan eteenpäin. Hirveä meininki täällä laivassa. Vito on ihan väkkeli. Like a tongue, bitch, I'm looking like a lick. Think of Dennis Rock, thumb in my fist. Entertainment with your bitch, act like Nick Drake and Josh. How we team your bitch. I go try some more club, I hit. Crying in the club with my stick. They give me the spit, high gas line. Jäi nyt vähän kuvaamatta tää meidän yöllinen setuppi. Päästiin jo pakkaa tuota patjaa. Nukuttiin siis Vitos, mä esittelen kohta. Kovin on tuulista, mutta tässä me yövyttiin. Tuolla on niinku pörssiringi. Odotti on hyvä parkkipaikka. Jälleen nukuttiin siis Vitossa. Tänne näin lyötiin pellon reunaa. Ehkä et länää. Nyt pitäisi saada pestyä toi auto. Koko matka vähän sato. Katsokos semmonen. Jumalauta, et lotkottaa. Ajattelit käydä elämässä varikko kasaan jo, että sitten pääsit pesemään tätä. Kello on siis nyt joku ton verran. Joo, nyt pakataan auto takas. Päästään lähteä. Vaikea asia tässä purkamisessa on tää Vito oven avaaminen. Joo, ei sudita ollenkaan, kun ei oo vanteet. Vanteet jää Vitoon.
niin niitä ei saa tuolta muista ovista ollenkaan. Noista valmiiksi avonaisista. Arvioi suoritus 1-10. Naapurit oppis riahua. Saattaa kyllä silti tirjata taka-akseli seuraavaksi. Moi. Nyt tapahtuu muutama asia. Tai mä ainakin toivon, että tapahtuu muutama asia. Suunnataan lähimmälle Mäkkärille, koska siellä oli kuulemma pesupaikka. Saatais autot pestyä. Autot. Ei vaan Nissani, vaan myös Vito. Seuraavana asiana olisi tosi ihana löytää jotain syömistä ja juomista. Meinaa nälkä rupee kasvamaan älyttömän kovaksi. No ei nyt ehkä älyttömän kovaksi. Jengi katsoi vähän portilla ihmeessä, että lähtis me himaan joku. Heitettiin vaan uukkari. Me saatiin yksi ekstra rannekekki, että jos nyt täällä on Virossa jotain kavereita, niin nyt Sano sama Viroks niin. Joo, meillä on Tyrapuoles, Viro Puitsi, Pete. Mitäs vittu se yksi sana meille? Huomika? Huomika, kananmunaka. Nyt me mennään etsimään kohvipiimaka ja mieluusti kananmunaka. Okei, ehkä kananmunaka se. Jos kohvipiimaka on niinku kahvi maidolla, niin kananmunakahan on niinku kananmunalla. Ja se ei mä tiedä, oiskaan hyvä. Mut joo, nyt mennään peseen autoja. Okei, jotain syömistä. Kato, ihan minttinen peli. Tääkin on ihan minttinen peli. Toi oli ihan präniket renkaat, vittu mä kestu sutimaan. Mitä vittua? Mistä sä tiedät, että ne ei tuu sutimaan? No ei, tolla camperilla ei ette suti kyllä. Meillä ei mitään kuivaustyökaluja muuten. Ei niin, eikä mitään pesutyökaluja. Oikein vai vasen? Oikein. Missä vitussa me ollaan? Anteeksi, vartaan uudestaan. Okay. Missä piip me ollaan? Ei vaan, missä me ollaan? Nobody flexing as much as I be. That's why she text me and tell me she love me. She know that someday I'll be over the shit. Making my money and smoking my weed. I think it's funny she opened up to me, get comfortable with me once I got it coming. I love her, she love me. I know that I'm nothing like someone the family want me to be. If I find a way, would you walk it with me? Look at my face while you talking to me, cause we only have one conversation a week. Can I get one conversation at least? Shout out to everyone making my beats. Yritän nyt tästä ottaa selvää. No tommo vaikka nyt, tommo ymmärrän. Look at the sky tonight. All of them stars have a reason. A reason to shine. A reason like mine and I'm falling to pieces. Look at the sky tonight. All of them stars have a reason. Ois toi järkevästi tehty vai ei? Joo. Sä moikkasit, niin ne lähti perään. Läheltä liippas, kyllä kannatti moikkaa, ne veti ton takana olevan sivuun, että ois varmaan muuten vetänyt mut, mutta mä olin niin ystävällinen kansalainen. Moi! Tolleen se homma toimii. Kun sä oot ystävällinen tommosille, niin ne on ystävällisiä sulle. Päiväopetus. Toi CRX on niinku semmonen auto, että toi ei vois olla edes takaveto. Toi on niinku pakko olla etuvetoinen. Toiset muuten tosi vitu aivan kummallisin kompakti tai jotain. Nyt on niinku drivers meetingin aika, mut ei oo mitään haju mihin me ollaan niinku menossa. Toi pallo näyttäis siltä, että me kuuluis olla tuolla. Se alkoi joku 5 minuuttia sitten. Mut ehkä ne vetää Viroksen muutenkin alkuun. Niin, ja sitten saadaan Suomen tuossa perässä. Mä ymmärrän mitään. Ainut ohje mitä tähän mennessä oli tullut, että don't fucking crash. Mut katsotaan, mä en lupaa mitään. If it's longer, then you can leave them with the bank because sometimes... No onneksi on kansainvälisellä kielellä. Kuolintodistus allekirjoitettu. Se on näin hieno tarra. Mä en ole ikinä nähnyt näin hienoa tarraa. Tää on vähän niinku Nürburgring Wishistä. Mä tiedän mikä toi on. Pyllistävä karhu.
Tää on joku gorilla. Tiedätkö? Niin. Tälleen näet sä. Joo, sai gorillatarran, kun pisti nimen paperiin. Se on hieno. Niin. Se on oikeesti hieno. Tälleen kauempaa katsottuna. No on läheltäkin katsottuna. Konepelti aika rukkainen. Todella hieno. En hyväksy. Todella hieno. Mutta varmaan. Jos toi pääsee tuolta alusta asti tänne näin, mistä täällä on viimeiset jäljet, niin mä sanon, että on aika kova jätkä. Jaksaakohan? Me yritetään olla kova jätkä koko päivän ajan, mutta Nissanikin yrittää olla kova jätkä. onko tässä niinku mutka vai yhtään niinku jo takas tuloa? Ei me tätä kyllä ajeta enää. Aika liukkaa. Joo? Aika liukkaa tuntunen rata. Voisi vehkeet vähän enemmän järkkuu. Muistakaa, että jokaisessa kunnon kilpa-autossa täytyy olla ilmastointi. Jos pölyn takaa näkee, niin tää on nyt 18 astetta. Jos sulla ei ole autossa ilmastointia tai höntsäautossa, niin onko se edes mikään höntsäauto? Ihan hauska joo. Vähän pitäisi olla parempi linja, että pääsee ton niinku vikan kohan kokonaan. Vähän tämmönen totutteluveto, mutta mä vähän katoin, että miten se meinastaa ajaa, niin... No, mutta ei kai voi ajaa tolleen niinku se ajaa. No ei. Nyt piti hakea vähän, että mä en tiedä yhtään minkä pykälän tuuppaat tupaan niinku tossa. Kyllä se varmaan 3 menis. Meillä on ihan lämpimät renkaat, kun kuuluu hirveä läpsytys jo. Oli nopeat renkaat. Keskellä kuulijoita. Vittu vielä paskaa. Ei saanut kiroilla. Anteeksi. Piippisä piip. Eli nyt mennään hakee Porsche-ringin oma giftbagi. Tultiin ilmoittamaan tuohon varikkopaikalle, että mua odottaa joku ihana ja uskomaton lahja. Voisin arvata, että sieltä tulee joku hajuste. Hajuste? Ja joku Porsche tarra. hajuste. Rahahaju, Porsche hajuste. Katsos näitä. Toi on halpaa driftingistä.
tuolla on vihreä kompakti. Mulla siis tiedot oli se, että behind green compact. Niin mä mietin, että onko meillä nyt joku pieni kommunikaatiofeili vai mikä tässä on. Et en aluksi uskonut, että puhutaan niinku Bemarin kompaktista vaan jostain muusta. Täällä on varmaan... Siellä on se siipimäki. Okei, sa aitan natukene välja, ma proovin kuidagi järgi tulla autole. Ei. 330D. Toi on ihan mintti. Sä voit rauhoittaa. Rauhoittavia. Red Bulli. Pidä vähän paremmin. Näitä rupeaa muuten kertyy nyt. Suomen poika. Suomi-pojat. Kassipojat. Niin, toi on kyllä kassipoika tuo. Se on kassipojat. Oppas manteelta. Miten se voi nyt joku oppaa vanteelta? Vittu miten hyvät saput näistä tuli. Katsotaan rönttäs R1, että katsotaan mitä tapahtuu. Mä kattelin noita rumpujarruja ja Sierra siinä kyllä lukee, että se voi yllättääkin, ei tiedä.
tuli. Rupes jarrut keittää, meni paljon ihan kovasti lopussa. Mä ajattelin, mä olisin sieltä nyt teistä pidemmälle vielä. Okei. Ei päästy ajaa. Rata kiinni. 10 minuuttia ainakin vielä. Nyt loppuajot. Mitä? Nyt loppuajot. Meillä on semmoista renkaat, kun meillä ei kannattaisi enää ajaa kierrostakaan. Mut ei jaksa vaihtaa. Pitäisikö ne vaihtaa? Vaihdetaan. Vaihdetaanko oikeesti? Vaihdetaan. Ei jaksa. Vaihdetaan. Vittu kun mennään peruuttaa katsomaan. Vaihdetaan se tässä. No vaihdetaan. Nyt oli sitä kulmaakin. Ei voi siitä enää sanoa. Tössöt lähtee tuolta keskeltä pois. Mitä? Tössöt lähtee tuolta keskeltä pois. Ne ei tuu isoa mutkaa.
tilanne. Ois helpompaa, jos näis näin tylsät nää sivarit. Meinaatko? Nää on vähän tosi tylsät. Moi, miten menee? Moi. Ei jaksa ajaa enää. Ajettu monta paria. Hirveä sotku oli äsken tuolla. Selvitettiin, että tässä on joku alle tunti aikaa. Niin annetaan ihmisten pällistellä ja pidetään helmat paikallaan. Puskuri on vielä tuolla jossain tuolla radan puolella, mutta Järkkäri sanoi, että sen saa vielä hakea jossain vaiheessa. Mennään nyt kattelee, että jos se näkyy sitä. niin. Täällä näkyy näyttelyautoja, useampi kappale. Eikä J.L. oo täällä. Okei. Oi. Ai sä oot tuolla. Sä oot tää 30. Tehot vähän lopussa, joutuu heittää ylimääräisen vastaan. Nyt mennään hakemaan vielä yksi palkinto sulle ja sitten me voidaan lähteä Kutsuttiin tänne autoille takaisin, kun mikrofonit ei oikein toiminut ja siellä oli joku suomalainen palkinnon voittanut Almera niin kova äänisesti käynnissä, ettei enää kuulu mitään. Nyt kuvattuna Porscheen, se on hieno. Tässä näet oikea-oppisen Porsche-resepti. Thank you. Woo! Mitä mami sanoo? Niin. Ja sit mami sanoi, että sä saat vielä pahan lavankin. Miltä tuntuu? Mä tiesin. Tänään tuulettaa. juhlitaan. Hyvä hot boy. Hei. Yeah. Nyt on muuten kannu halki. Pakko saada kuvat vielä. Niin. No niin parani. Kohta kuvi lähtee kokonaan. Katsotaan saanko sen sinne sisälain. Potki sitä vähän, katsotaan, olisi hyvä saada siitä. Kaikki on niinku hyvin. Näyttää. Now you can see the problem. Goth Boy Clip. I don't even know
Takas tankeen kotiin. Yeah, thanks. Nyt on auto pakattu. Nyt mennään Mäkkäriin. Katariina ajaa. Joo, Katariina ajaa. Se ei mennyt sinne, se oli harha. Mites toi? Jääks toi tuohon? Monta näitä oikein, kuka näitä oikein juo? Siis tosta loppuvideosta tulee ihan uskomaton. Kuin? Joo, tuo ajaminen oli ihan siistiä, mutta näkistä mä vitti minun mennään yöksi. Toi pitää leikkaa. Huomenta. Nyt on sunnuntai-aamu. Tai aamu ja aamupala kello on 12. Sunnuntai-aamu. Varattiin laiva just takas kotiin. Nukuttiin vitos, yhä meni hienosti. Toi on varmaan meidän paras hotelli tähän mennessä. Oli hyvä reissu ja voitettiin jotain palkintoakin ja rattia ja systeemiä. Niitä voi vielä myöhemmin ehkä näyttää tai jotain. Mutta tilannepäivitys vaan, että on herätty ja elossa ja lähdössä kotiin. Nyt mennään Poodia kohvi. Poodia kohvi. Nyt mulla on varmaan ihan dieselissä. Ja sit oikea syy miksi me tultiin tänne. Toi driftingi oli vaan sellainen Niin, väli. siis me lähdettiin reissuun vaan, että me päästään tänne. Toi driftingi oli vaan sellaista side mission. Sidequestin nopea. Niin side questi hakea pari palkintoa kotiin. Nyt päästään Me asiaan. ajateltiin, kun ei tonne ainut kun sillä joku reilu tunti sinne radalle, niin et miksei nyt käy samalla. Nyt ollaan Tallinnassa, me on taattu vastaan laivaa. Tää tunti ennen olla, niin meillä on tässä puoli tuntia suunnilleen aikaa. Se on aika hyvä käyttää vaikka tämmösiä toimia. Viton renkaan täytyy. Mutta joo, Nissani ehjänä. Vito toistaiseksi ehjänä. Sandelsit kyydissä. Ihan hyvä reissu ollut. Katsotaan, että päästä vielä laivaan asti. Palataan vielä siellä. Jouduttiin taistelemaan, mikä se oli? Kenttäpoika. Ei, mikä poika toi oli? Mitä sä selität? Mitä sä höpötät? Mä yritin valehdella. Ai jaa. me Ainakin sä puhuit suoraan, että sä yritit valehdella. Niin. Mut sä pilasit sen. Anteeksi. Mä yritin kusettaa, että me oltais jouduttu taistelemaan tästä alakertapaikasta. Miten me oikeesti jouduttu. Oot sä huijari? Mä oon huijari. Hoi hoi. Suomessa? Etelä-Helsingistä palattu Helsinkiin. Tänä kesänä mä oon enemmän viettänyt aikaa Virossa kuin esimerkiksi vankilassa. Viime vuonna meni vankilassa. Tiedämme. Niin. Katsotaan vetäisikö tulli taas sivuun. Niin kuin viime kerralla. Nyt ei oo kyllä mitään kalvoja mitä repii teemässä, mutta kai se on ihan hyvä ratsaa tämmönen vito. Nyt lopettaa tätä videoa vai mennäis kuvaa vielä jotain? Joo, nyt lopetetaan video. Viikonloppu saatu päätökseen ja kotipihassa turvallisesti. Molemmat autot. En tarvinnut sieltäkään Virosta ihan ilman mitään lähteä kotiin. Et kyllä se tämmönen tuli ainakin. Ja tietysti vähän juomista. Iso kiitos vielä Baltic Hot Boysille ja kaikille muille mukana olijoille, Augustfestin niin kuin itse järjestäjille. Oli ihan hyvä setti ja oli hauska päästä vihdoin tapaamaan näitä ukkoja, kun pidempään aikaa pidetty jonkinnäköistä yhteyttä. Mut nyt mä menen suihkuun ja nukkumaan. Et katsotaan sit seuraavassa videossa.